Tervetuloa jälleen peliryhmän pariin. Minä olen Pasi ja mun on nyt kyllä myönnettävä semmonen tilanne, että viime aikoina en oo päässyt pelaamaan uusia tai edes vanhempiakaan pelejä niin paljon kuin haluaisin, joten otetaan tällä kertaa semmonen vähän erilainen lähestymistapa tänään käsiteltävään aiheeseen. Nimittäin on yksi kysymys pelaajalle, joka on ehkä hieman vaikea löytää vastausta. Se on, mikä on sun suosikkipelisi? No, semmoista on hyvin vaikea yhtä peliä vain niiden useiden varmaan satojen pelien joukosta, mitä läpi on elämänsä aikana pelannut löytää, koska niitä suosikkeja on vain niin monta. Mutta aina kun tuo kysymys on multa kysytty, niin useimmiten se vastaus siihen on ollut Metal Gear Solid. Ja tänään kerronkin teille vähän omia muistoja ja vähän siitä pelistä teille rakkaat katsojat. Aikoinaan vuonna 1999, kun toi peli ulos tuli, niin oli koulussa yksi kovimpia puheenaiheita kaikkien meidän poikien kesken ala-asteella tuo kyseinen peli. Joten totta kai myös meikäläisen oli se omista viikkorahoistani ja mahdollisista pulloja kerätestä löytyneestä ylimääräisistä penneistä kasattava iso potti kasaan ja käytävä toi kaupasta hakemaan. No, totta kai se kauppa mulla oli City Market ja peli maksoi siellä sitten sellaiset 399 markkaa, joten mikään ei ole loppupeleissä toisaalta tässä asiassa muuttunut, edelleen sittarissa aivan järjettömän kalliit pelit. Mutta pelissä oli jotain maagisen hohtoisaa jo ostamisvaiheessa. Pelissä oli nimittäin todella paksut kannet ja peli sisälsi useamman levyn, joka totta kai tuohon PlayStation 1 aikakauteen tuntui aivan totta kai laatupelin merkiltä automaattisesti. Peli alkaa melko mielenkiintoisella lähtökohdalla, mitä tohon aikaan ei ehkä itse osannut tottua näkemään. Nimittäin täysin sinemaattisella, täysin ääninäytellyllä, hyvin elokuvamaisella alkuscreenillä, alkudemolla. Alussa pyörii tekstit näyttelijöistä, ohjaajasta. Pelillä huom oli ohjaaja, mikä oli jo tolloin aika mielenkiintoinen käsite tällaiselle pienelle pelaajalle. Tästä alkaa kodekeskustelut ja loistava alkukohtaus, jossa heti kerrotaan pelin pääpiirteet, eli sniikkaaminen on tässä pelissä erittäin isossa osassa. Parempi on olla, ettei kukaan näe, että missä pyörit. Alussa ollaan pienessä neljän muotoisessa mestassa, jossa lähinnä vaan musiikin soidessa ja alkutekstien pyöriessä ollaan elokuvamaisissa tunnelmissa, yritetään päästä lähellä olevaan hissiin. Kun hissiin vihdoin päästään, tulee pelin krediitit tai alku screeni, miksi sitä voi kutsua, eli pelin nimi uskomattoman upeassa Snakein ottaessa sukelluspukunsa pois musiikin soidessa taustalla. Tunnelma välittyy, että nyt pelataan jotain täysin uutta, täysin omaperäistä ja täysin uutta pelikokemusta. Elokuvamainen kokemus totta kai pelissä on se isoin asia, mikä tässä aikoinaan pelaajalle tuli esille, ja siinä on isossa osassa myös totta kai se juoni. Ja juoni tässä pelissä onkin jotain uskomattoman hienoa, ja kaikkihan sen jo tietävät. Hideo Kojima on nero, ja kaikki tietävät, että Metal Gear Solid -pelisarjana on se juonellinen masterpiece, koko peliteollisuuden helmi tällä osa-alueella. Mutta miten semmoinen 90-vuotias kidi oikein tuosta juonista edes pystyy käsittämään? No, oikeastaan aika yllättävän hyvin. Metal Gear Solid oli vielä Metal Gear Solid -pelisarjasta se peli, joka ei ehkä lähtenyt ihan täysin over the top sillä linjalla, että missä juonessa mennään, vaan se oli hyvin simppeli ja hyvin yksinkertaisesti kerrottu. Joten sen pystyi käsittämään jopa tällainen 10-vuotias, hyvin huonosti englantia osaava pikku kakara, joka tosin ehkä hyvän ystävänsä, terveisiin Villelle, avustuksella ymmärsikin juonesta jopa vähän enemmän kuin olisi ollut tarvis. Mutta siinä Metal Gear Solid onkin yksi mun suosikkipeleistä, koska käytännössä ton juonen ansiosta mä oon päässyt kokemaan tämän pelin kahteen kertaan täysin eri tavalla. Juonesta mä ymmärsin skidina aika paljon. Oikeastaan tällaiset kohtaukset, kuten kun Master Miller parjastuu Liquid Snakeiksi, huom, spoilereita näin jälkikäteen, on sellaisia kohtauksia, mitkä on yksi mun mieleen painuvimpia hetkiä pelaajana skidinä. Ja ylipäätänsä kohtaukset, huomaa lisää spoilereita, kuten Merlin kuoleminen on ollut hetki, jotka jopa kosketti sellaista alle 10-vuotiasta
pikku kakaraa, niin kyllä se juoni on siinä tapauksessa onnistunut. Varsinkin kun se pystyy myös aikuisialla hämmästyttämään. Kuinka nerokasta se tarinankerronta onkaan. Keskustelut on pitkiä ja niihin ei ehkä skidinä pääse samalla tavalla messiin mitä nykypäivänä, mutta nykypäivänä tätä peliä osaa arvostaa. Jotkut voi kritisoida jopa sitä, että kuinka vähän tässä on pelattavaa siihen nähden, kuinka paljon tässä on keskustelua, mutta se keskustelu on se iso osa tätä pelikokemusta. How did we meet up like this? How did you recognize me in disguise? I never forget a lady. So there's something you like about me, huh? Yeah, you've got a great butt. Oh, I see. First it's my eyes, now it's my butt. What's next? Mutta totta kai juonen lisäksi pelattavuus tässä pelissä on kunnossa. Peli perustuu siis sniikkailuun, tai oikeastaan siihen, että millä tavalla sä vaan haluat tämän pelin läpäistä. Sä voit juosta sen täysin räiskien, sä voit joko sniikkailla niin, että kukaan ei huomaa, sä voit saada toiset jotkut viholliset pois pelistä niin, että sä pääset livahtamaan ohi ja vältellä turvakameroita. Tässä pelissä se olikin niin hämmästyttävää, että tässä oli täysin elokuvamainen kokemus, samalla myös täysin vapaa pelattavuus siitä, että millä tavalla halusit peliä lähestyä, ja se oli hienoa. Ja totta kai elokuvamainen kokemus toimii myös sitten bossien kanssa. Ne oli todellakin hahmoja isolla H:lla. Mikään bossi ei ole sellainen, jota ei olisi jäänyt mieleen. Hetket, kuten kun Sniper Wolf kuolee, on edelleen hetkiä, mikä saa mulla pienen kyynelleen silmäkulmaa muistellessa. Psycho Mantisin muistaa varmasti jokainen sen hetken, kun piti vaihtaa se ohjaan siitä ykkösportista kakkoseen. Tällaisia pikkujuttuja, mitä nykypäivänä peleissä näkee aivan liian harvoin. Mutta myös musiikki on aivan erinomaista tavaraa. Se on sellaista, jota mä kuuntelen edelleen tänä päivänä mun MP3-soittimesta. Hetket, kuten loppukohtauksessa soiva Bestis Yet to Come on sellaisia, kun mä laitan sen MP3-sena mun soittimesta soimaan, niin se palauttaa mut takaisin siihen hetkeen, kun mä eräänä lauantai-aamuna vihdoin läpäisin tämän pelin. Kokenut ne hetket, kun yrittänyt pelastaa Merylia kidutushetkessä, jossa pitää rämpyttää vain yhtä nappulaa, jota mä en koskaan skidinä pystynyt, josta mä oon edelleen katkera itselleni, että hän jäi kuolemaan. Tää peli vaan tarjoaa niin uskomattomia muistoja. Ja oli ensimmäinen peli, joka todellakin avasi mun silmät siihen, että mä olin rakastanut pelejä, mutta pelit voi olla myös niin paljon muuta, mitä se oli aikaisemmin olleet. Ja tästä tullaankin siihen hetkeen, että mikä on teidän, rakas katsoja, suosikki pelinne, mikä on teidän tällainen kokemus, mikä todellakin saa avartamaan teidän katsettanne peliteollisuutta tai pelejä kohtaan. Mitkä on sellaisia unohtumattomia pelikokemuksia? Laittakaa niitä tuonne kommentteihin, niin mäkin voisin ehkä vähän lukea niitä ja vastailla. Ja herätellään keskustelua, hei. Miksei? Joten Metal Gear Solid, mä oon nyt jakanut teidän kanssanne meikäläisen lempipelin. Yksi mun huikeimpia pelikokemuksia koskaan. Asia, joka tulee varmasti olla sellainen, mitä mä muistan vanhemmallakin iällä kiikkutuolessa heiluessani ja ajatellaan lämmöllä niitä hetkiä, kun sniikkailin Shadow Moses Islandilla ja kuuntelin loistavaa musiikkia ja seurasin loistavaa tarinaa ja koin jotain ainutlaatuista. Ja sitähän videopelit parhaimmillaan on. Joten ensi kertaan toinen peli, toinen kokemus ja itse asiassa toinen peli voisi ollakin sellainen, mistä en vielä maininnutkaan. Eli koska useampi levyhän Metal Gear Solidissa tuli, niin Silent Hill, siitä tuli demo Metal Gear Solidista ja siitä ehkä puhutaan ensi kerralla, kun olen täällä. Joten ensi kertaan, se on morjes.